verbit. Verbi puhjeta. Moi! Tässä videossa katsotaan verbin puhjeta merkityksiä ja sen käyttöä. Huomaa, että verbillä on enemmän merkityksiä ja on muitakin käyttötapoja. Emme pysty kertomaan kaikkea yhdessä videossa. Ensimmäinen merkitys on hajota, mennä rikki, saada reikä tai vuoto, rikkoutua. Esimerkiksi auton rengas puhkesi. Siihen tuli reikä. Ilmapallo puhkesi. Saippuakuplat puhkeavat. Huomaa KPT-vaihtelu tässä verbissä. Perusmuoto on puhjeta. Se on verbityyppi 4. Nyt se puhkeaa. Eilen se puhkesi. Verbin toinen merkitys on tulla esiin, näkyviin, ilmaantua, jonkin pinnan läpi. Keväällä kukat puhkeavat. Vauvan suuhun puhkeaa hampaita. Puu puhkeaa lehteen. Kolmas merkitys on yllättäen tulla esiin, ilmaantua, yhtäkkiä alkaa. Raju ilma puhkeaa. Matin ja Maijan riita puhkesi kesäloman aikana. Oksennustauti puhkesi viime yönä. Katso lisää verbeistä.